Sama jännittynyt tunnelma, joka vallitsee pikataipaleiden reunoilla, on selvästi aistittavissa myös täällä rallin hermokeskuksessa hotelli Laajavuoressa. Tulokset välittyvät tänne erittäin nopeasti ja sen jälkeen riittää tungosta tuolla monitorien ja tulostiskien ääressä. Päähenkilön esittäjät ovat itse asiassa kuitenkin kaukana täältä, sillä he viettävät tunnin ja 20 minuutin mittaista taukoa puolestaan hotelli Aulangossa Hämeenlinnassa. Heti keskiyön jälkeen 5 minuuttia yli 12 kilpailijat lähtevät sitten yön urakalleen. Silloin alkaa erikoiskoe 33. Kilpailijoilla on ensi yönä edessään sitten 19 erikoiskoetta ja yli 500 ajokilometriä. Mutta ennen kuin menemme tämän hetken tilanteeseen, käymme katsomassa illan vauhtijuhlaa. Jos oli eilen rallipoluilla sateista ja kurjaa, niin tänään aurinko paistoi paikoin todella lämpimästi. Yleisö oli reitin varrella kymmeniä tuhansia ja näyttää siltä, että järjestäjät pääsevät epävedestä asetettuun tavoitteeseen noin 300 000 katselijaan. Kansalaisten liikkuminen aiheutti myös varsinkin iltapäivällä ruuhkia valtateille. Kuvamme on läheltä Jämsää Nelostieltä. Rallireiteillä ei kuitenkaan ole ruuhkaa. Erikoiskoe 21. Kärkipään ajajat ajelevat 2 minuutin välein ja niin kuin kaikki suljetulla tieosuudella. Markku Alen näyttää tyyliä. Mutkat mennään todella tarkkaan. Eilisillan ja alkuyön aikana Alen hankki itselleen kärkipaikan, mutta on sen jo menettänyt aamupäivän osuuksilla Timo Saloselle. Salosella on jo tässä vaiheessa liki minuutin keula. Ja Salonenhan johtaa maailmanmestaruuspisteissä ennen Jyväskylää. Näin tulee Hannu Mikkola ja katsokaa hänen menoaan. Vauhti on huomattavasti hiljaisempaa ja vika löytyy oikeasta takapyörästä. Se on poikittain jumissa. Hienosti Hannu kuitenkin hallitsee autonsa, eikä häviä tällä pätkällä kuin puolisen minuuttia. No kerro, mitä tuossa oikein tapahtui? Siinä meni vähän niin kuin leveäksi yksi kurva ja siellä sattui olemaan siellä tukki tai kivi, joka iski tuohon takapyörään ja rikkoi takapyörän ripustuksen. Ei meillä niinku auto pysähtynyt eikä mitään, mutta se vaan pamautti sen verran kovaa. No, se pystyt aika tyylikkäästi hallitsemaan tilanteen, eli ajamaan maalin asti, vaikka yksi pyörä oli linkussa. Joo, yksi ei pyörinyt ollenkaan, mutta ei me niinku pikataipaleella hävitty puolta minuuttia enemmän. Mutta nyt meillä tulee kyllä pinnoja, kun tässä olikin paljon enemmän tekemistä, mitä luultiin. Siellä on vääntynyt nuo alatukivarret. Mutta kuitenkaan keskeyttämistä ei voida puhua. No joo, jos ei se kestä yli puolta tuntia. Mutta kyllähän me ajetaan loppuun tämän. Saitteko te Hannu huolla hyvin paikalle tänne? Joo, tää oli tässä paikalla jo, että me jouduttiin ajaa 3 kilometriä tossa, niin maantietä pitkin tuolla, että yksi pyörä ei pyörinyt. Aamupäivän aikana rallin reitti kulki Jyväskylästä itään Suonenjoen kautta Konnevedelle ja Laukaalle. Tässä Per Eklund. Nyt ajetaan Muuramen lähellä ja olemme edelleen erikoiskokeella 21. Illan aikana rallireitti kulkee aina Hämeenlinnan tienolle saakka ja sieltä tulee jo sitten Suomen Mikael Sundström, Fiat Ritmo Abarth. Mikko on mukavasti yleiskilpailussa 9. tilalla. Ruotsin Björn Waldegård. Tässä vaiheessa 6. Henri Toivonen on saanut mukavasti otteen rallista ja taittaa tyylikkäästi. Henkan sijoitus 7. Numerolla 40 ajaa yksityiskuljettaja Jari Niemi. Jari Niemestä on tulossa ehkä tämän rallin yllättäjä. Hän on tässä vaiheessa 16 aamupäivällä. Hän jo mahtui 10 parhaimman joukkoon. Ilmaliikenne. Tämä vuosi